No niin. Moikka. Äta. Jasper. Sano hei hei. Ui. Sano hei hei. Hei hei. Hei hei. Nän. Ei sieltä kukaan tullut. Äiti pyysi heiluttaa kännykää. Hui. Hui. Samilla on iltavuoro ja me ollaan täällä 3. Ei me olla nyt kun vuorotellen nuo syönyt ja vaihtanut vaippoja. Toinen nukkuu ja toinen touhuu. Niin kuin normaalisti. Kuka siellä on? Sanoiko se hei hei vauva? Hei hei vauva. Ui, moikka. Vauva oli tänne neuvolaan ja kaikki oli hyvin ja paino oli tullut taas yli 400 grammaa 6. päivästä. Että ei ainakaan mitenkään liian vähän syö. Viime yönä se tosiaan söi vain 2 tunnin välein. Muuten se on syönyt tunnin välein. Se on jo ehkä ennätys. Mä ajattelinkin, kun Jasper on 3 päivän päästä. Kuinka vanha sä oot 3 päivän päästä? 13 vuotta. Niin mä ajattelin sitten kirjoittaa Jasperista postauksen. Sen on oppinut aika paljon ja kuten ehkä näkyy, niin se on toinen söheltäjä. Se naama on täynnä mustelmia, onko se koko ajan juoksuu johonkin. Eikö Jasper? Kuinka sä taputat? Eikö sä pystynytkään taputtaa? No, et sä taputtaa. Sitten mä ajattelin kirjoittaa imetyksestä, minkä suhteen mä oon jo luovuttanut, mutta silti. Meidän pitäisi järjestää ristiäiset. Ja keksiä tälle nimi. Tai mä kyllä tiedän nimen jo, mutta Sami ei siihen usko enää. Älä syö niitä. Sitten mä kirjoitan tämän synnytyskertomuksen. Ja sitten ton toisen. Mitäs sitten? Muuta. Mun hiuksista mun pitää kirjoittaa ja ne on aivan kuolleet. Jasperilla uusi paita. Onko sulla uusi paita? Onko? Mitäs muuta? En mä oikein kerkeä tehdä mitään. Tänään me siivottiin. Mitäs muuta? Niin no se neuvolatäti kävi jo. Se vähän kakkaanti. Tai siis tää kakkaanti vähän sen päälle. Ja se oli hienosti kaikki sen sukat aivan saisses. Ja niin. En mä tiedä, mä kai väsynyt taas. Lauantaina meillä oli vieraita aika paljon ja äiti ja isä oli täällä sitten eilen ja käytiin Samin kanssa vähän kaupoissa. Yritettiin olla viikoittain, no ei käytäisi joka päivä kauas niin kuin normaalisti, kun että tehtiin eilen vähän isommat ostokset, mutta tänään jo piti käydä uudestaan kaupassa. Kukkuluuru! Kuka sieltä tuli? Anna Jasper pusu. Jasper. Anna pusu!